Niin, täällä on Koljon Virran kesäteatteri. Tämän Koljon Virran Juhani Ahon museon kohdalla. Yhtä hyvinhän meikäläinen sopisi täitten näytelmien roolihahmoksi ja aiheeksi. Elämän kohtalonsa ja juttien kanssa, mutta ei nämä tontut sitä täällä Iisalmen ihmeellisessä maailmassa ymmärrä. Täällä on... Kuka hän on? Kuka hän on? Hän on Juha. Mistä päin Suomea, kun nää kameroita... Kameran kanssa heilut ja kameriaa karkuun menee. Iisalmessa. Mitä nää teet? Harrastelijakuvia lehtitoimittaja. Meikäläinen sopisi näitten näytelmien roolihahmoksi. Oho. Oman rakikaamisen kohtalaisen kanssa erittäin kuulee hyvin, koska kuulee, mutta se sopii hyvin tähän hupatteluun. No niin. Ja sopisi erittäin hyvin. Paremmin kuin uskokkaan, mutta se on vähän vaikea. Täällä. Joo, meikäläinen sopii hyvin tämä näytelmän aiheeksi ja hahmoksi. Erittäin hyvin. Tähän. Sairaala farssi. Minun elämähän on farssi, oikein psykiatris analoginen UFO-farssi. Nykytauti, UFO-tauti. Tähän näytelmään kyllä. UFO-tauti. UFO-taudista tehdään, UFO-ihmisestä tehdään tauti, eli sairaus. Ymmärrä. Tähänkin näytelmään sopisi kyllä erittäin hyvin. Uffomies, kylähullu. Mansikkaniemen kesäteatteri. Tänne. Lava-aiheisto, joo. Sukuvika koi suksiluista. Sopis tähän. Erittäin hyvin. Mansikkaniemen kesäteatterin. Tähän hupatus. Tää on Mansikkaniemen. Asiattomilta pääsy kielletty. Asiattomilta asiallisilta pääsy kielletty asiattomuuksien kesäteatteriin. Asiattomilta pääsy kielletty asiattomien asialliseen asiattomaan kesäteatteriin. Koljon Virra sopisi hyvin hahmona. Kylähulluna, ufotautina, kosmisena efektinä, Suomen kansanperinteen jaloon, ihmeelliseen maailmaan. Oh yeah.